Kiitti, että mä sain tulla. Mä en olisi just nyt kestänyt papan omaa hyväsyyttä. No sä saat olla täällä niin kauan kuin sä vaan haluut. Tukea, haleja ja lohturuokaa tarjolla. Te ootte ihania. No ite oot. Onneksi Aki päästi mut hakemaan mun kamat. Ei tarvinnut nähdä Henrikkiä sen takia. Siis miltä tavalla se oikein oli inhottava? Ei sun tietenkään tarvitse kertoa, jos sä et haluu. Ei se tehnyt mitään väärää. Tää johtuu vain ja ainoastaan musta. Mut muista, että ei se ole sun syy, jos joku toinen käyttäytyy huonosti. Mut uskokaa nyt. Tää ei johdu Henrikistä. Se on oikeesti tosi hyvä tyyppi, enkä mä ois halunnut loukata sitä. No hyvä. Sori, että me oletettiin. Mä en vaan tykkää sit samalla tavalla, kun se tykkää musta. No mut sehän nyt ei oo kenenkään vika. Toivottavasti sekin tajuu sen. Mä kuitenkin haluaisin pysyä vielä kavereina. Mihin sä nyt jäit? Me ollaan kohta koulussa. Mä en löydä sitä kirjaa, mut mä oon jo tulossa. Jännittääkö sua? Vähän. Jos Henrik heittäytyy hankalaksi, niin me heittäydytään takaisin. Mä en ois vaan halunnut loukata sitä. Mut ei voi seurustella vaan sen takia, että toiselle ei tulisi paha mieli. No ei niin. Nähdään kohta. Moikka. Moikka. Moi. Nähdään. Moi. Et kyllä välitä tosta. Sä on se niin paljon parempaa. No onhan mulla sut ja Viola. En mä tarvii mitään romansseja. Sä oot sanonut tälleen pari kertaa aikaisemminkin. Sadas kerta toden sanoa. Hyvä. Anteeksi, jos mä häiritsen. Mun rukouksiin vastattiin. Mä niin toivon, että joku keskeyttäisi tän piina. Sä korjaat kokeita. Joo. Mä nyt toin sulle takas tän kirjan. Mulle ei selkeästikään kannata lainata mitään. Et sä enääkö hukannut sitä?